Tervetuloa mukaan Koe-eläinpuiston ohjelman pariin. Minun nimeni on Jöstä Sundqvist ja me vierailemme tänään täällä Pahnalammen leirikeskuksen ihmissuhdeseminaarissa, eli niin sanotulla rakkausleirillä, jonka yhtenä vetäjänä ja puuhamiehenä toimii kunnanlääkäri Tapani Mertasen ohella ihmissuhdekonsultti, TV-mainoksestakin tuttu ymmärtäjä ja ammattiauttaja, veneveistä ja Puuni Palkoniemi. Eli näin ystävien kesken, oliko se nyt Pepe vai PP? Niin, tosi hyvät kaverit kutsuu mua peukaloiseksi tai peukuksi. Peukuksi. Eli ne, jotka tietää asioista vähän enemmän. No, miten peukku, minkälaiset ihmiset hakeutuvat tällaiseen seminaariin? Onko olemassa joku tietty ihmisryhmä, joka omatoimisesti tai vapaaehtoisesti osallistuu rakkausleireille? Osuit, ystävä kallis, niin sanotusti naulan kantaan, kun totesit, että omatoimisesti, koska se omasta elämästä ja elämisen ehdoista välittäminen vaatii aina oma-aloitteisuutta. Niin. Ei kukaan tule sun kanssa kaivolle juomaan tai kirkasvetiselle lähteelle lipittelemään, eli niiden perimmäisten kysymysten äärelle, ellei sä itse etsi sitä avainta siis siihen ensimmäiseen oveen. Minä vain. Siis mä en nyt tarkoita sinua, koska sulle löytyi vielä sitä majoitustilaa. Joo, kyllä. Tai patjapaikka tämän Pertin ja Jallun vierestä. No niin. Mut nyt otetaan taas toisiamme käsistä kiinni. Ja käydään tähän sellaisen yhteiseen ympyränmuotoiseen rakkaus tuntuu hyvältä rinkiin. Aha. Eli ihan samalla tavalla kuin silloin ruokailun jälkeen. Että oikein niin kuin tuntee, miten me ollaan yhdessä vahvempia. Kattokaa, kun ketju on yhtä vahva kuin sen heikoin lenkki. Näin, ja nyt kumarrutaan, tai pojat pokkaa ja tytöt niia ja sitten käännytään sen vasemmalle, eli sydämen puolella seisovan rakkausystävän tai friendin puoleen ja kysytään häneltä, että mitä kuuluu. Mitä kuuluu? Do you feel my love? Kun me lähdettiin sieltä Kustavista eri kyydillä, kun tämä yksi Nyholmi Lasse vänkäämällä vänkäsi ja vaati, että hän jos kukaan niin heittää tämän meidän mökkiemännän minne Mirriä miellyttää. Aha. Tai me otettiin sitten taksi, mutta loppumatka mä jouduin sitten kuitenkin liftaamaan, kun ei päästy ihan niin kuin yhteisymmärrykseen. Se olisi just tämä uisten kauppias, vaan mikä ilotulitusrakettimies. Onneksi paikalle sitten sattui pari tuttua tiepalvelun kaveria, eli Dino ja Mäi. Ihan, että kiitokset vielä näin radion välityksellä, no niin. Jos nyt olette kuulolla, kun kiirettä pitää, niin kuin moneen kertaan tuli todettua. Miten, entäs Arska, kun teidän piti olla jo iltapäivällä täällä Pahnalammella? No Arski, Arska tai Tuulasta ja Tenkanen lähti puhaka nekin putputtimilla jo ennen meitä, et eikö te ole sitten vielä tullut vai? No ei ole näkynyt ainakaan, oliko se selvin päin? No kun siitä on niin vaikea sanoa, että eki ei ainakaan ollut, että luultavasti se toinen Erkki sit ajaa. Montas niitä Erkkejä se on. No mistä se on tyttö tulossa, me ei mene nyt muuten parit tasa, että jos haluat, niin mä oikein niin kuin isällisesti halaan. Kato. Toivotan sun tervetulleeksi tänne rakkausleirille. Ota mua tuosta kahvasta kiinni. Tai paat kädet niin kuin tänne lanteen. Voi herran tähden. Ollaanko me sit tavattu aikaisemmin? Sus on kyllä jotain tuttua, mut sulla oli vaan tukkaa enemmän. Niin, aika kampanen nykyisin eri tavalla, mutta tää on nyt se tervetuliaishalaus. Eli ei pidä pelästyä, koska lähtökohtana on se läheisyyden lämpö tai tunne siitä, että sydän rakastaa. Ja ajan, onko sullakin se uisti taskussa? Joo. Onko siinä koe? On. Onko siinä eläin? On. Onko siinä puisto? On. Mikä se on? Koe-eläinpuisto! Lauantaisin kello 18.20 Radiomafian kanavalla Koe-eläinpuisto. No vittu, mä oon 5 tuntia saapastellut tuon Savisin pellon, kun ei saatana kärrypulut kestänyt sitä traktoripainoa. Et mä oon yltäpäältä savessa kuin rupinen kurva. No minkä takia te ette tietä pitkin tullut? Oliko pakko lähteä oikaisemaan omia polkuja pitkin? Miksi tuon kanssa? No ilmeisesti oli, kun 2 perkele vanhaa jääräpäätä sittas vuoroperää pukilla. Ja mä värjöttelin kylmissäni heittovapata ja tää virveli jalkojen välissä ja lavalla. Traktorin lavalla? Niin. Et siima vinku tuules, vaikkei se nyt niin kovaa kulkenut. Sekin tai puhiksen telaketjutraktori. No on teillä pelit ja vehkeet. Ja sit se vaan jämähti tai hyytyi johonkin suolle, vaikka piti olla 4 vetoa ja maastovaihteet ja
entinen ammattiautoilija ratin takana. Joo. Et loppumatka mä tulen sit kävellen kuin kulkuripoika. Kyllä, ja pelkkä kesäpaita päällä. No vittu, se on sukka kesä nyt. Eikä ole. Et turhaan sä parran oot kiertanut kaulaa ympäri. No. Vai oot sä niinku joku fritsuli? Ei ole, se on ihan... Mut tuli niin kivat kesäfiilikset, kun Fogelits jungas ja suulen siinär niinku... Ja siellä Kustavi keppanakiskal hokinen hurrihova. Sinä kävelit tuolla. No, sklobbanat tai sklobot on kyllä niin saa. Älä tänne nyt saa. Näistä puutapaa, kun mä saan blokattu onkimadot parille seuraavalle kalariin. Vähintään. Mut tossa oli nätinnäköis tölliä tien varressa. Tämä tsiikasi kuin yhden talon pian sorkkiideat kukki, mutta nää oli vaan sit muoviin. No minä jo pitäisin. Mitä näitä suremaa syyttä suotta suvisia suruja, niin kuin se mun mummo vainaa sanoo, kun kytät korjas Kotkan kadun ruusun talteen sieltä lintsin lipunmyyntikojun katoon. Mummo. Jumala. Se oli jostain täältä päin kotosin, vaikka 10 vanhana pakotettiin piiaksi jonkun asessorin luo stadiin. Eikä muuta ollut tytöllä mukana kuin vaneri, väsky ja paperinarusta tehdyt kengät jalassa. Jaha. Ja siihen aikaan piti kävellä stadiin, kun ei muuta kyytiä ollut, ellei isät saanut hevosta lainaksi. Mä kattelin, että täällähän on tuttuja naamoja enemmänkin. Sulla on joka paikassa tuttuja. Eiks me Kurttu Jallu ja Liimataisen Leksan kanssa oltu samalla luokalla? Mikä se oli? Kurttu Jallu? Joo, Kurttu Jallu tai Liimataisen Leksa. Ainakin me oltiin samassa koulussa, mutta muahan ei se koulunkäynti kovin paljon kiinnostanut. Että eiks mä nyt peräti 4 kertaa peräkkäin 5. luokalle. Onko se mahdollista? Se on. No tosi mä sitten otin muita kiinni, kun Torsti tai meidän luokanvalvoja antoi mulle sit sitä tehostettua tukiopetusta iltaisin ja viikonloppuisin. Ja yksi kesä oltiin kaksistaan siellä niiden saarihuvilalla. No sen tietää, et se oli kuin maanpäällinen paratiisi. Kun eihän meillä ollut mitään kesämökkiä tai kesävietopaikkaa muuta kuin se kuppanen kanala ja paskanhajunen navetta, mihin piti mennä jo 5 venyttelemään niitä lehmän utareita. Se oli mun äidin käsitys kesälomasta, ennen kuin lyötiin lehmät lihoiksi ja katkaistiin kanoilta kaulat. Joo, ja Luihulauri tai mun äidin sirkku tuli Amerikasta. Luihulauri? Joo, kun se oli siellä etsintä kuulutettu, sielläkin. Tosin ei poliisin toimesta, että se ei mulle sit ikinä selvinnyt, että kuka sitä etsi. Mafia varmaan, ammattimuut tappaja. Muuten se oli hyvän sydäminen heppu, se Brother Louis. Myi tai melkein lahjoitti ne meidän metsäalueet siitä talon ympäriltä lievällä kunnalle ja jollekin metsäyhtiölle kesämökki tonteiksi. Brother Lou. Ja älys onneksi häipyä hyvän sään aikana ennen kuin isä tuli Helsingistä käymään. No niin, arvoisat rakkauden kuriirit. Tämä meidän yhteinen illanvietto jatkuu nyt elävän musiikin parissa. Eli me on vieraita ihan tuolta ulkomailta asti. Tosin tällä yhtiöllä ei ole vielä nimeä, mutta perästä kuuluu, sanoi tohtori, kun Julma Jussi valitteli vatsavaivoja. Eli please... Let's have a big welcome to our guests, Terry and Dave and Johnny. Olkaa hyvä! Mikäs perkeleen pillipiipariporukka tää oikein on? Hyvä bändi. Jotain sunkan kavereet Koijärvelt tietysti. Saatanan karvanaamasakki. Kunnon soittaja voi. Tää on elintila ja olosuhde pakolaisia tai Kanadan intiaaneja, eli tsuimaaneja, jotka ei kotimaassaan enää voi perinteisin keinon keihään kanssa metsästää buffalobiisoneita. Ai niin. Me ollaan paremman puutteessa. Ostettu poro juoksentelemaan aidatulla alueella, mitä nämä sitten koittavat metsästää. Siis keihäällä vaan? Niin. Eihän tollaset riukuranteet perkele pysty edes keihästää poroa hengiltä.
Tuskin keppi lentäis 10 metriä kauemmas. Se voi kyllä pitää paikkaa. Se vaatii vähintään yhtä paljon massaa ja ruista ja ruutia ranteeseen kuin tää sunkalla. No. Tai ei ehkä massaa tai tota flesua ja fläsää, mut habaa kummiskin. Kun muuten se on eläinrääkkäys. Kyllä on, joo. Tosi en mä mikään luontoaktivisti tai liehuparta ole. Et paremminkin tällainen ihan tavallinen iskelmälaulaja. No nyt rauhoitut kummiski, kun täällä on tarkoitus rentoutua ja relata. Eli tavallaan niinku nollata se tilanne, esimerkiksi tanssimalla ystävän kanssa. Siis tää sunkan kanssa? No ei todellakaan. Taitaa olla vähän vaikea, kun sillä on toi pakki pystys, ettei mun kädet riitä ees olkapäin. Älä nyt tommosia höpöitä. Mikäs vitun viritys sulla on muuten kädessä? Tämä vai? Ei, onko se poron sarvet vai mikä helvetti tää? Ei kun tää on nyt se stereomikki, minkä Aholan kartta suunnitteli Joren kanssa ihan vaan näitä meidän lähetyksiä varten. Tää on tällainen kakshaarainen, niin tulee musaakin stereona, jos sitä esitetään livenä. No nyt tulee kylläkin levyltä tää seuraava kipale. Aha. Eli otetaan sitä kavalieria kaulasta. Ei arska, älä leikin äsken. Pojat panee kädet tällä tyttölasten takapuolen päälle. No ota nyt, jos mä siitä tarjaan. Läpsyköitä sinä partnerin pakaroitten päällä. No. Antio elää koko ajan sitä edestakasta niin, että musiikin tahdissa. Eli lähtee 1, 2, 3 ja 4. No niin, se meni oikein hyvin, mut nyt lasketaan irti. Eli irti! Tää ei oo mikään bossanova bordelli. Ihan niinku Harskala, ei ois rytmi tajua ollenkaan. Harskala vaan. Niin, aina kuule, kun mä työnsin lantiota eteenpäin, niin sä vastaavasti vetäydyit. Ja päinvastoin. No totta kai. Sitä paitsi sä sottasit savisilla kengillä mun jakkupuvun housut, et sä oot melkein pahempi kuin se Lasse. Poistu tommoset saatana sontaset saapuu. No kun mun oli pakko pitäis olla kauempana, kun sä dunkkaat vieläkin visulle. Siis no haista nyt vittu. No sitähän tässä on tehty koko ajan. No hei. Siis yrität sä olla jotenkin vitsi. Mä olen huolehtinut omasta henkilökohtaisesta hygieniastani jopa niissä alkeellisissa mökkiolosuhteissa tai Gustavin kalareissuilla. Kiitos salet peräpyyhkeiden ja pettämättömien ladylike pikkuhoususuojien. Mutta te ette käynyt yhtään kertaa saunassa muuta kuin keskityitte vaan siihen kaljan kittaamiseen. No. Olisitteko te edes osannut lämmittää sitä saunaa? No en tiedä, kun ei ollut tää sunkka mukana. En usko. Mitä? Se yleensä kato lämmittää sauna. Taas jumalauta. Niin kuin sellaiseksi sopivan lämpöisen. Mitä? Ettei to kovin kuumat oltavat, eikä kuulun ne kiuaskin. Niin sä jaksat saatana vieläkin vinolla sit yhdestä ainoasta kerrasta, kun kunnit kahlas kaislikossa ja visko virveli aamuyöhön asti. Ja mun olisi pitänyt ehdottomasti jatkaa sitä saunan lämmittämistä, vaikka sovittiin nimenomaan, että 6-7 maissa saunataan. Ja mä sain ihan riittävän hyvät löylyt ja lähtiessä vielä panin pökköä pesään. Oisitte vaan tullut ajoissa saunumaan. Me kuoltiin Eku kanssa Afrikan safarilla, tai mä tulin sit pääsiäiseksi takaisin Suomeen, niin ne lämmitti siellä saunan kirahvin kakalla. Joo, sellaisilla kuivatetuilla pökkelöpaakuilla ja haju olisi tietysti sen mukainen. Mutta muuten se Mombasan reissu, se oli aivan ihana. Siis ihan erilainen kuin kalastusreissu jonnekin Gustaviin. Se onkin kirahvin paska, mikä tää haisee. Mitä? Tänne hotelli Mombasan saunapuut. Vai niin. No sanoks mä, mille sä haiset, vaikka tää onkin perheohjelma. Eli me vierailemme tällä kertaa täällä Pahnalammen leirikeskuksen ihmissuhdeseminaarissa, eli rakkausleirillä. Puunipalkonimi, sä puhuit äsken parisuhteen merkityksestä ja siitä, kuinka tärkeää on toteuttaa itseään ja omia unelmia. Se on kuin kaiken A ja O. Tai me ollaan tällä leirillä etsimässä ja löytämässä omia rajoja. Ja tarpeen mukaan luomassa edellytyksiä niiden ylittämiseksi. Eli millä tavoin? Eli meillä on erilaista toimintaa koko viikon, survival-kurssia ja rekillä riipuntaa, velttohyppelyä ja pehmolentistä ynnä muuta. Eli
täällä. Sä voit olla rohkea, jopa uskalias tilanteesta riippuen. No, sehän niin, sopii jostain. Pyritään huolehtimaan myös oman ryhmän muista jäsenistä. Eli kaveria ei jätetä, vai miten sitä sanotaan? Ei vaikka miten tekis mieli. Et oikeastaan niitten inkkarikeihäitten lisäksi ainoat aseet, mitä me näille leiriläisille jaetaan, on rakkaus, toisen huomioon ottaminen ja usko omiin kykyihin, eli usko, toivo ja rakkaus, lyhyesti sanottu. Hyvin sanottu. Aika jännää, kun ajatellaan, että Afrikan safarilla niin meille kaikille jaettiin isokaliberiset norsukiväärit. Joo, ihan niitä myrkkynuolia puhallusputkilla ampuvien alkuasukaskapinallistenkin takia. Sellaiset aseet. Joo, ja ikku luultavasti osukin yhteen, mutta ei saanut kuitenkaan papukaijan sulkaa hattuun eikä ykkösluokan ampuja merkkiä ihan, koska mun lisäksi olisi tarvittu toinen todistaja, vaikka verijälkiä löytyikin sitten sieltä puskista. Sehän ampui jotain toista ihmistä. Joo, ja sitten, joo, sieltä löytyi niitä verijälkiä ja sitten sellainen ihan pieni jousipyssy. Että Wilkinsonin mielestäni kyseessä saattoi olla pygmiheimoon kuuluvat sanussisoturi. Okei. Koko iltaa ei ollut tarkoitus värjätellä tuolla ulkona terassilla. Koska me saatiin nyt tää takka toimimaan, niin voidaan kärtsätä sitä slerpaa täällä sisällä. Ja meillä on ihan toinen esiintyjäryhmä, Les Indians, valmiina lavalla. Eli meidän kanadalaiset sisarukset Katjuska ja Anjuska. Iloiset intiaanineidot, niin kuin me kaikki ollaan jo havaittu. Eli olkaa hyvä, Les Indians. Joo, mutta se on perkeleen vaikea jorata tuollaisen jollotuksen taas. Oli hieno biisi, kyllä. Oli, paatte jotain kotimaista iskelmämusaa, niin mä näytän Tarjalle ne närhemunat. Minkä? Olisiko Viiriäisen munat osuvampi nimitys? No. Jotain rajaa sentään, vaikka minkäs teet, kun se on sun kanssa, kun polakkaa heiluttelis porttarissa, niin kuin Valkas sanottiin. No se oli vaan leikkiä, kun kyllä mun on pakko myöntää, että ainakin Gustavin kalastuskerhon kavereista, niin sä olit ehdottomasti parhaiten varustettu. No. Ei ainas mitä mä siinä saunakuistilla, niin pääsin vaivihkaa vertailemaan niitä vehkeitä. No nyt sä puhut asiaan. Tosin kylmä ilma saattoi vaikuttaa asiaan. Samoin kuin se, että pojat tais luo, että ne istuu saunassa, kun Lassekin raapi munia ja rapsutteli itteensä ja heitteli vettä ja viinaksia siihen roska-ämpäriin, kun löylyä kiukalle. Te olette kaikki kyllä ihanaakin silmillä. No Lassella kutis kuontalo, kun se osui siellä rantsussa ylipitkän virvelin kanssa ja ravisteli jotain punkkeja päähän sieltä rantalepikossa. Mut muuten siellä oli kyllä ottavimmat uistimet ja liukkaimmat lusikat, kun ekaks saatiin vaan irrotettu ne sieltä oksilta. Tässä on mun oma lempistyke. Jaha. Tätä mä oon itekin veivannut keikoilla. Tätä vai? Nee. Sunkka vois duunaa tän tuon grammariin, niin mä vähän vanutan tätä muuttovarista. CD soittelee. Tai pöllytä ja pyörittele päästä pyörälle tän pääskysen. Eli talia talitintti, saiskos luvan? No ilman muuta, kun ei vaan jäis pelkäks lupaukset. No ei varma. Mut noi saviset saappaan, niin ne voisit kyllä riisua pois. No täs keidakerrokselta löytyy kyllä ihan tavalliset liikennelaitoksen lämpövuorilätyskät. Katso! Eli lomakengät. Nyt lähtee biisi soimaan. Näyttää vaan niinku mulla olisi bootsit jalas. Mä voin esitellä teille tätä laitteistoa. Tai näitä mun vehkeitä. No älä nyt vehkeitä rupea esittelemään. Siis mitä että? No se oli vaan vitsi. Aijaa. No mä nyt kuitenkin näytän tän mittarilaitteelle. Eli Shifter 303. Jolla me voidaan erilaisten suotiimien ja suodattimien avulla siivilöidä ääniä avaruudesta. Eli mistä siis avaruudesta? Eli maailman kaikkeudesta. Tässä on käynnistyskytkin ja säätöpaneeli tätä nauhuria varten. Toivottavasti tää on nyt kytketty. Eli täällä auditoriossa me laajennetaan meidän tietoisuutta tai käytetään nykytekniikkaa ja erilaisia sovellutuksia, jotta me paremmin ymmärrettäisiin, että missä mennään. No niin. Tai mihin ollaan menossa. Voisiko joku sammuttaa ne valot?
Saatteko valot sammutettua sieltä? Niin? Kiitos. Eli jos viititte vilkaista tonne kattokupoliin, niin mitä siellä mahtaa näkyä? Jos mä nyt kuitenkin käynnistäisin tän nauhan ensin. Ei, ei näkynyt mitään muuta kuin kattokupo. Ahaa, teillä on täällä tällainen oma planetaario. Katos perkele. Just sitä sanaa mä kato koitin äsken hakea. Vaikka mä taisin vahingossa puhua delfinaariosta. Nää äänet on nauhoitettu viime yönä. Tosin tässä on seassa muutakin ähellystä, kun seinän takana joku pani parasta. Että olisiko ollut ne. Pekka? Tän naisen ääni on vähän niin kuin sillä sun vaimon siskolla vai mitä? Onko näin? Tää kuka teistä on Pekka? Käsittämätön kohina on sitä avaruuden taustasäteilyä. Tai niitä viestejä vieraista aurinkokunnista, mitä me jatkuvasti vastaanotetaan ja... Tää mitä me kuunnellaan? Äänimoduulin avulla muutetaan ne ihmiskorvan kuultaviksi. Tässä on nyt harvinaisen paljon tota ylimääräistä hälinää tai hässimistä. Pekka. Mä olen itse jo yli 15 vuotta vastannut tietyllä taajuudella näihin vieraan sivilisaation viesteihin. Ja olen vakuuttunut, että se on vaan ajan kysymys, kun mut poimitaan mukaan johonkin pomppiusplaneetan puutarhapartyihin. Kaukaisena kutsuvieraana, valon nopeudella tai vieläkin nopeammin ajatuksen voimalla liikkuvalla lentolaitteella. Ja nimenomaan silloin mä voin hyödyntää maljapuheessani mun kokemuksia tästä kaikesta. Siis rakkauden rajattomuudesta, vaikka ilman puhetta tai ääntä. Love without sound. No niin. Kun mä yhteen amerikkalaisen alan julkaisuun kirjoitin. Love without sound. Tosin mulle selvisi vasta jälkeenpäin, että kyseessä oli ihan tavallinen miesten lehti, täynnä pillunkuvia ja helvetin hieno keskiaukeman kimuli, millä oli tällaiset tissit. Oho. Mä voin tästä säätää tän kohinan voimakkuutta. Näytänpä siitä, joo. Nää on alun perin muuten Yleisradion laitteet. Tai me oltiin Jasun kanssa kurssillakin siellä Pasilas pari vuotta sitten. Senä vaan. Se oli kyllä melkoista touhua, varsinkin ne päättäjäiset. Varmaankin. Siellä oli se yksi kääpiökokoinen kaveri, Juha vai Jukkis vai mikä sen nimi nyt oli? Se ääni tarkkailee. Pikku Juha. Se ei kyllä hetkeäkään istunut aloilla, kun kaikille piti tilata taksi, vaikka ei ollut kuin paskalle menossa. Taksi. Tai uutta tuoppia hakemaan. Taksi piti tilata. Se oli silleen niin kuin jonkinlainen pakkomielle. Et niitä oli varmaan satoja takseja venttaamassa vartiokopin luona. Siin portilla, kun lähettiin kalastajatorpalle jatkoille. Voi herra tähtä. Ja helvetin vihasia ne kuskit. Varmaan joo. Kuusa oli tilattu jo alkuillasta. Oho. No tää vaan niinku pienenä kuriositeettina. Kyllä, kyllä. Et kyllä sitä kaikkea sattuu ja tapahtuu. Näköjään. Ehkä sieltä kurssilta mulle jäi parhaiten mieleen sen yhden piukkapeppusen Pimatsun lisäksi. Alussa oli ääni ja kuva tuli mukaan vasta myöhemmin. No aini. Piukkapeppusen Pimatsu. Eli ehkä me ei vielä ymmärretty, että maailmankaikkeudessa saattaa olla samalla tavalla. Ja talussa oli ääni. Et kuva ei kerrokaan enemmän kuin 1000 sanaa. Et mittaamattomien etäisyyksien välissä vaeltaa The Voice. Siis ääni ja isolla kirjaimella. Niin ja vielä tosi iso. Älä. Vittu sä oot sekasin. No, yrittänyttä ei laiteta. Kuka meistä heittää sen ensimmäisen kiven? Minkä helvetin kiven? Se on sanonta siis. Mitä te olette tämän poltellut? Ei mitään. Sun kalaki on pärstää punaisena kuin palo autolla tai tomalla. Älä nyt hei, tää on ihan mielenkiintoista. Saaks tän kohinan siis tästä kovemmalla? Kumpi nappula se on? Kumpi kolmesta? Et sitäks sä meinaa vaan? Mikäs tää liukupotikka mahtaa olla? Mihin tää vaikuttaa?
Kuulitko? On, ja nimenomaan, tai mä toimin täällä tämän leirin talouspäällikkönä tai taloudenhoitajana. Ja tosiaan mä olen Eija Efestopoulos ja tämän Peten tai Petraksen kanssa naimisissa. No, mitäs te nyt niinku väsäätte? Tai nykerätte niistä jauhelijapilveistä? Onks tää edes lihaa? No on, ja nimenomaan tosiaan kreikkalaisittain maustettu. Me ollaan nyt tosiaan jo valmiiksi rullattu osa jauhelihapihveistä ja tehty tää täyte, mikä nimenomaan tekee näistä kreikkalaisia lihakärveitä. Ja tosiaan nämä mausteet on itse poimittu yrttipensaista ihan läheltä Peten tai Petroksen kotitaloa Efestoksessa. Ja sehän on tunnetusti nimenomaan mausteistaan ja yrteistään kuuluisaa viljavaa vuoristoseutua Minnean meren niemimaan kainalossa. Että on tosiaan matka makujen maailmaan. Oh. Annatko mulle sen makkarakepin, niin mä näytän, mitä sitten tapahtuu. No, tossa, eli mä tosiaan työnnän tän tikun läpi tästä jauhelihakäyröstä. No tosiaan pistetään tuohon ja paistetaan nuotiossa takassa tai avotulella kypsäksi. Ja nimenomaan varotaan, ettei pinta parais karrelle. Kun se ei tosiaan ole kiva sitten juttu. Tai se voi nimenomaan vaikuttaa epätuotuisesti näiden kärreiden makuun. Eli silloin ei tosiaan edes nämä yrttimausteet tai tämä kutujuusto tahna paranna sitä makua. No ei tosiaan. Että tämä on nimenomaan niin kuin hyvin pikkutarkkaa työtä tämä paistaminen. Tai tosiaan niin kuin Petroksen äiti sanoi, että se on nimenomaan kun salaa poliisityötä. Kun hän tosiaan tykkää niistä Agatha Christien dekkareista. Et sikäli se vertaus oli nimenomaan hyvin osuva, kun hänkin tosiaan muistuttaa sitä Mrs. Marplea nimenomaan nyt vähän vanhempana. Kyllä se sunkkakin kohtulla tömistelee tänne, kun rupeaa käry tuntuu nenässä. Olisikohan nää jo valmiit? Miks se Petros nyt sen vanhemman rouvan kanssa lämmittelemään saunaa, vai mihin se viiruville hävis? Ai Tarjan kanssa vai? Niin joku se emme tosta oli. No se ei tosiaan eikä nimenomaan oo mikään rouva. Lähinnä petolintu ja miehen nieliä. Eikä tarvitse tosiaan sitä meidän Peteä kahta kertaa käskeä. Se oli nimenomaan siis vaan seurusteluaikoina sen viikon ajan, niin koko ajan kopeloimassa. Älä pyrkele. Vaikka mäkin sentään painon toista 100 kiloa. Tai mä olin nimenomaan paasto viikkoa viettämässä tyttöporukan kanssa siellä Efestossa tai Efestoksessa. Ja meistäkin tosiaan ainakin 8 on tätä nykyään avioitunut kreikkalaisen miehen kanssa. Ja osa on ehtinyt jo edotakin, että se on nimenomaan vaarana siellä etelän auringon alla. Että sitä tosiaan hullaantuu lomatunnelmissa niiden söpölinien supatuksista. Mä niinku tosiaan jo tuossa aikaisemmin kerroin seurustelun suomalaisenkin miehen kanssa ja nimenomaan ihan kunnollisen kaverin kanssa, mikä mua piti tosiaan kun kukkaa kämmenellä. Tai ei nyt ehkä kukkaa, kun silloin oli vielä sitä ylipainoa, että mä luultavasti rikoin sen etuistuimenkin siitä saikun varasta. Kun tosiaan koko painolla erehdyin nojaamaan siihen selkänojaan. Kreikassa me ajellaan Petroksen kanssa tosiaan omilla skoottereilla siellä jylhillä vuoristoteillä ja nimenomaan tehdään päivän mittaisia retkiä. Varsinkin nyt kun ne tiet on osittain päällystetty asfaltilla tai sementillä. Mut tosiaan sen verran mä olen edelleen turhan hyvässä lihassa. Yleensä mä jään nimenomaan ylämäissä, kun mulla on vielä se heikko tehosempi vespa tai skootteri. Eihän sulla painokassa mitään. Vaikka ne tiet tai kapeat kärrepolut on nyt osittain päällystetty. Mut se on tosiaan oliiviöljy asfaltin seassa sidosaineena aika surkeeta. No varma. Et ne murenee ja nimenomaan reunoista ne ihan uudetkin tiet. Täällä jumalauta juokille sanoo, että anna olla perkele viimeinen kerta, kun mun nähe menniä tai mineriittiä rupeet lipomaan. Voi kauheeta. Tai kielareita lukkuta keltavaanossa. Kielareita.
Teille pantiin se vake tai varkos, jumalauta pimeessä etsimään sitä ovioukkoa. Ei, poika parkai. Ja mä vielä takapäin tuoppasin pikkasen lisää vauhtia. Ja muutama kerran kolautin kaveria kauosta ovenkarmia vasta, että kopsa. Kauheeta sun kanssas. Ne on nyt nuoret niin arvaamattomia. Vaikka oli itekin kuin ilmato idemessä ämmiä. Ei muuta kuin helmat korville ja hurruun päin. Siis lopeta nyt. No mitäs lopsoa? Sä oot ihan mahdoton. Onks pessaari pysynyt paikoillaan? Vai mikä viritys me sinne sutilukkuun viimeks värkättiin? Oi siis no kiitos kysymästä. Siis kyllä nyt on ollut huomattavasti kivuttavampaa. Tosin ei se ekkukaan onneksi omista mitään metrin mittaista metvuostipötköä toisin kuin erään. No se nyt gynekologilla ja kunnanlääkäriolta vaan kunnon kullin voi käytännössä kokeilla, minkä verran ne härveli näiltä terassilta löytyy itse asiassa Lievälässä edelleen kunnan lääkärinä toimiva Tapani Tappi Mertanen. Vai oliko se Tatti se sun lempinimi? No se riippuu tietysti siitä, mistä se roikkuu. Eli tarpeen mukaan molemmat voi olla käyttökelpoisia. Sekä Tappi että Tatti, vaikka Tanehyi niin kuin nää tytöt tai eläkeläiskankkurat mua täällä kutsuvat. Et kairaa millä kairaa, kun on vaan sormi surisee somasti ja tuntuu hyvältä. Et oikeastaan tartte välillä olla varovainen. Vette märiko paikkoja tai sitä joutuu ite ompelemaan ja kursimaan kasaan sen kottosen. Vaikka onkin hyvin ryppyinen reikä. Mut sä olet taas liatsusta lihonnu. Mitä? Vai onks se vaan toi pusakka niin kömpöllä? No ensinnäkään, hei, tää ei oo mikään pusakka, kun tää on Chantelin jakkupuku. Niin kuuluu jakkuhuivin ja jakkuliivit ja jakkukengät ja kaksosainen korsetti. Ja sitä paitsi mähän on laihtunut yli 7 kiloa, kun kevät on sellaista sesonkiaikaa, et saa koko ajan olla tien päällä täydessä touhussa. Mä oon antanut kavereiden tökkiä sua takapenkillä vai? Ai. No ei nyt sentään. Siis sä oot sitten mahoton suustas. Näinä on ollut vaan kiireitä. Hotellista hotelliin ja motellista motelliin. Mut jääköön se muu sitten mun omaks salaisuudeksi. Vai kiva on kyllä ollut kaikin puolin. Ja varsinkin takapuoli pystyssä vai? No löytyi täältä sentään yks alamies, eli itse Tapani Töpseli. No kuis kuikki? No vittua kos tässä, niin kun mä kollegoillekin aina irvistelen. No se on sulle nyt katsottavaks toi kuva-albumi. Et siin on kyllä veikeitä viirua vinksin vonksin. No on. Pikkasen parempi kamera pitäis hommata sinne vakinaverstaan. No en mä tiedä ihan hyvännäköisiä kuvia. Tai härveripajalle, niin näkyis paremmin poimut ja punkamat ja pukaamat. No niin. Tää on nyt se gynekologi Mirtasen mustakantainen kuva. Kyllä. Älä sunkalle näytä tätä, kun se on niin huumoritajuton tyyppi. Tai se kuitenkin motkottaa mulle, kun se mun mummo vainaa, vaikka mä olen aikuinen mies. Mulla on aikuisen miehen tarpeet. No kun et siihen tee niitä tarpeetas, niin kaikki on hyvin. Joo. Eiks porukka haluu tanssia ollenkaan, kun täällä on hiljaista kuin hautajaisissa? Niin. Pane Ossi joku nykyrynkytys tai nyrkkinytkytys soimaan, niin mä vietän vasuvan tanssien onnen taivaaseen. Sinun kanssasi tähti silmä. Siis minun vaitan Tarja. No helvetti vaikka molempien. Siis
Joo, mutta sanomista sit tulee kuitenkin, jos te härkäparina heilutte täällä tanssilattialla, kun heikko päin. Ootko sä kateellinen vai mustasukkainen vai mitä sä vaahtoit? Ei, kun mä, toi ei oo kovin hauska. Tarja oli just äsken tässä mukana, se lähti käymään vaan kusella. Joo, ne ikäneet on vaivat yhtä vaikeita kuin meillä keski-ikäisillä uroksilla. Ootte oikein uroksia kyllä. Eikö tiivisteet rupee falsnaamaan? Ja. Ne takone on kokonaan jouduttu poistamaan. Tiivisteet. Kun sielläkin on sitä ylimääräistä suikaletta, että siinä hyvin nopeasti vetää se vähän. Narusta tai huolimattomasti hoitaa se puukolla. Siis kuuleeks te hei täällä naurataan? Ei toki. Mikä nyt on niin hassua? Ei kun ilmoista juteltiin. Et kohta jotain taas sataa vettä kuin Esterin perseellä. Ei sitä mitkään säännöt kiellä. Ei kiellä vaan. Et vapaasti voitte kaverin kanssa kulkea käsi kaulalla. No, minä nyt sitä. Se on oikeastaan jopa suotavaa, koska se voi olla vapauttava kokemus teille molemmille. Siis mikä hei? Meillä ei ole Arskan kanssa siinä mielessä mitään tekemistä toistemme kanssa päinvastoin. Läheltä liippasit. Mä en äsken ladannut tätä liikennelaitoksen mannekiini ja taulu. Samat sanat ja selvät sävelet. Voi voi. Ei niitä rakastavaisten riitoja, kun musta ihan niinku... Vaikuttais, että rakkaudelta näyttää hitto vielä. No ei todellakaan. Se on ehkä kaikkein yllättävintä, että aika moni tuntuu huomanneen, että ilo ilman viinaa ei välttämättä olekaan teeskentelyä. Melkein kaikki on vaan tuota keltaista jaffaa. Ei se jaffaa ole, kun se on simaa ja vielä aika ötyä. Tai sanotaan, että Volteissa löytyy. No antas mä maistan sit sun mukista, niin kuulet todellisen asiantuntijan lausunnon. Etkä sä nyt perkele aloita taas sitä lutkuttamista. Just oot viikon vetänyt ilmasta viinaa kavereitten kanssa Kustavissa ja taas alkoi alamäki. Jumalaut, et sä jaksat jäkättää. Joo, mut asiasta hei, asiasta. Sä oot sun kakot pahempi kuin se mun mummo vaina. Mitä helvetti? Vaikka mä oon kyllä aina sanonut, että joku saa susta vielä hyvän vaimon. Vai niin. Mä oon samaa mieltä, no, kun sä vaan vähän nuorempi ja netimpi. No niin. Tai ajaisit ainaskin ton parran pois. Ja itse vielä väitit, että kesä on tullut, mutta ei se mikään vihme, jos sulla on kylmä, kun sukkasilas tallustelet tuon lumisohjassa. No niin, vähän kannattaa Arska varoa, ettei sukat syty tulee. Arska, sukat tulee haisee. Noin vielä liekkeet työnnäs, niin alas varo. Sulla on vielä keino kuitua tai kreppiä nää sukat. Haisee niin. Perkele, kun mä pludasin, kun mä kävin nurkan takas tikkaamassa kepillisen. Tai seipäällisen, niin kun ne siellä kulmilla kuiskii. Niin. Melkein olisi kandennut ottaa ne nuppuseen itse tekemät vesivannerisukset lainaksi, niin kuin se ehdotti. Mitkä se on semmoista? Tai se oli Puhaka Erkki Londanu niitä sieltä kullanhuudantareissut Lapista. Tai se meinaa kai, että kokonaan ryhtyy eläkepäiville koko päivä toimiseksi kullahuhtajaksi. Eikä pelkäksi kullihuhtajaksi, niin kuin joku oli sille vinoillut. Kullihuhtaja. Ne on kyllä tosi kivoja jätkiä. Varmasti joo. Tai vanhoi kumpeen, mutta sulaa se sokeri vielä suussa, niin kuin ne itse sanoo. Olisit hyvä mies tuonut tullessas ne kaveristanne. Mä yritin. Nyt ne siellä yötä myöten joutuvat kaivamaan traktoria ylös mutakuopasta. Niin, mitäs tästä tekee? Mä melkein ehdottaisin, että lähettäis kaikki yhdestä Nartsin opastuksella auttamaan niitä papparaisia. Niin se ei oo ku kullin luikaus, kun traktori on taas takaisin tiellä. Ne tulis samalla todistettua se rakkauden voima, the power of love. Niin onneksi sä sanoit, että sä melkein ehdottaisit jotain tollasta, mikä on täysin järjetön idea. Kun mä tuskees tiedän, että mistä suunnasta mä poukkoilin tohon pihalle. No, tulit kyllä tosiaan kiemurelleen. Ja nyt on jo sitä paitsi pimeetä. Näin on. Ja tuskin riittää siis rakkauden voima opastaa mua siihen suunnistuskisas perille. Mutta tää sunkka on kyllä helvetin hyvä suunnistaa. Lopeta nyt. Ja otat siitä itelles kaveri. Lopeta nyt, perkele. Tai vaikka vaimon. Joo, mutta en mä sellaiseen voi suostua, kun täällä olisi kohta saunakin lämpöisenä. Ei, kun nyt on pakko, tai ne kaksi herkkiä paleutuu sinne pellolle. No miten tää nyt 1-2 yllättäen tuli sulla mieleen, vaikka ite jätit ne kalakaverit kaivamaan sitä traktoria jostain perkeleen suon silmäkkeestä. No kun mä oon ihminen. Pakenit paikalta ja jätit kaverit pulaan. Hei, mä oon kyllä valmis lähtemään, tai mukana. Hyvä, kun vaan saa vaihdettua jotain lämpimämpää ylle, että antakaa mulle 15 minuuttia, niin mä sujautan jotain sopivampaa retkeilyvaatetta päälle. Mut tosin mitään kunnon kenkeä.
takia, niin mulla ei ole tietenkään mukana. Hei, ota tosta noin mun särpylät. No saappaatko? Ne on jo valmiiks kuraset tai saatanan paksu savessa. Eikä ne ois mitkään saappaat, ne on kengät. Mut tuo ne sit putsattuna takas. No kai täällä saappaita sen verran leiriäisillä mukana, että joku suostuu sutturalle lainaamaan omia. Tai mä takaan, että viimeinen leiriviikonloppu voi muodostua aika vittumaiseksi. Siirretään alus majoitus tonne vanhaan perunakellariin, tai siellä joku sellainen maakuoppa, ja sit jaetaan väijyvuorot, ettei nuotio pääse sammumaan. Tai mä itse kattelen tuot yläkerran ikkunasta, tuon alakerran ikkunoihin naulataan ne luukut eteen, ettei kukaan pääse sisään tai ulos. Näin. Et repikää siitä rääpäleen. Aika kova teksti. Tai sit lähetään kiireen vilkkaa pelastamaan niitä pappoja. Nyt heti eikä 15 päivää. Nyt heti vai? Eli sen on tapahduttava tänään. Today you know.